vartaistoon Kaisalle. Ja se ottaa sen koiran ensin tänne vartosteriin. Ja voi olla ihan mielettömästi kuvauksissa, kun hän sanoi, että ei se tärkein oppimisen hetki ole se 15 minuuttia, joka hän tekee sen koiran kanssa, vaan se lemo ja tauon hetki on, joka hän päästää siis antaa sille koiralle sen opetushetken jälkeen. Eli kun hän on 15 minuuttia sitä koiraa prepannut, niin se on rakentanut tuonne vielä aitauksen ja päästää sen koiran tekemään lajilleen tyypillisiä toimintoja, vaikka kaivamaan maata tai nukkumaan tai mitä hyvänsä. Ja siinä on joku, kun mä katsoin sitä, mä ajattelin, että Herran Jumala sieltä, ajatelkaa epäluokkaa, kun lapset tulee sinne, tai ajatelkaa nuoria 14-15-vuotiaista, mikä on lajille tyypillistä ihan luonnostaan. Ei ainakaan se, että esittää 5-8 tuntia päivässä, mutta aivan mahtavaa oppia koko ajan uutta. Se olisi ihan kauhea se, että mä oon 48-vuotias, jos me joutuisin mennä esittämään 8 tuntia kiva oppia ja oppia. Mä oon ihan hirveän onnellinen taiteilijana, jos mä oon tehnyt yhden suuren oivalluksen siinä päivänä. Jos mä oon tehnyt sen esimerkiksi aamulla 8 ja 9 välissä, niin mä vaatin sen loppupäivän sitä ihanaa oivallusta, enkä haluaisi, että mun pitäisi olla uudella ikään kuin, mä pelkäsin, että mä unohtaisin sen. Et siis se, mä en ole mitään ehdotusta siihen, että miten se lepo voisi olla, että mä en tarvita vain pikkuvälitunteja taas, että lähtee välkään, vaan jotain, miten se voisi voida opetukseen niin, että se on arvo ja että levätessään ihminen työstää alitilmassaan ja oppii, eikä vaan laiskottele. Mutta sitten mun oli muutamat tähän tehtäviin. Mä olin itse siis 18-vuotiaana opiskellut luokanopettajaksi, 28-vuotiaana opiskellut taiteen maisteriksi ja olen nyt 48. Tässä mietittiin sitä traditiota, opettajien traditiota. Ja mulle se tiivistyy yhteen sanaan. Sitähän opettaja oli. Ja se, mitä mä haluan sanoa myös tulevaisuuden kannalta, on se, että me edelleen, jokainen, joka valitsee opettajien, on kansankynttilä. Ja kansankynttilä, jyys, se, että on kansankynttilä, tarkoitti jo silloin, kun tiedetään, kun määritellään 100 vuotta sitten. Se ei loppunut, kun opettaja astui luokasta ulos. Vaan myös kävellessään, hyvässä ja pahassa, kävellessään siellä kylän keskustassa tai kävellessään kaupassa. Hän on opettaja joka hetki. Et se ei ole joku tehtävä, joku rooli tai taustakyö, joka voittaa avaan oven. Nyt minä olen opettaja ja hoidan tämän homman. Ja sitten mä lähden pois ja alkaan olemassa opettaja. Vaan opettajuus on aina elämäntehtävä. Opettajuus on aina asia, joka useimmat meistä on valinneet jo lapsi. Jos me palattaisiin miettimään meitä itseämme kansakouluissa tai peruskouluissa, niin me ollaan paistuneita omassa perheessämme. Useimmat meistä on tehnyt sitä opettajan työtä jo silloin, vaikka sillä ei ollut sitä nimeä. Me on saatettu tehdä sitä omassa luokassa ja suhteessa siihen, joka sai palkan siellä. Opettajuus on elämäntehtävä ja se kuuluu olla elämäntehtävä. Ja sitä tehdään 24 tuntia vuorokaudessa. Eli se tarkoittaa, että viisas opettaja on siellä työssään niin kuin se on elämässään. Viisaus voi olla hirveän vaivaista. Ja kun me tavataan joku opettaja, joka jättää jälkeensä, niin se on joku kokonaisuus siinä ihmisessä. Se, joku yksit, se voi tehdä ihan hullua ja älytöntä ja typerää ja arvosteltavaa. Mutta se jättää jälkeensä, koska se hänessä näkyy se, mitä hän on itse elämässä odottanut ja että hän on ja elää. Ja opettaa niin kuin on tajunnut jotain näistä maailmasta. Toinen asia. Toinen tärkeä asia on, ja tämä alulle on tosi tärkeä, on olla sinun oman naisismansa kanssa. Mä väitän, että opettajiksi hakeutuu erittäin paljon enemmän tai vähemmän narsistisesti häiriintyneitä ihmisiä, joista minäkin olen siellä. Ja sen narsisminsa kanssa voi oppia olemaan, mitä paremmin sen kanssa on sinun sitä vähemmän sitä, että ei tarvitaan mulle. Opettajiksi hakeutuu erityisen paljon ihmisiä, jotka nauttii esinolosta,
mutta joka syystä tai toisesta ei kuitenkaan hakenut sitä taiteilijaksi tai laulajaksi tai muuksi, vaan opetti minua on sen ilmenemispuolella. Ja meidän koulutus ei usein hirveästi tee meitä tietoiseksi siitä asiasta. Ja mä sanon esimerkkinä tästä sellaisen, josta oli aika jännä, mutta sisko on Helsingin kaupungissa erityisopettaja. Hän on erittäin hyvä työssään. Hänellä on pieni klinikka. Ja hänelle lähtee Helsingin vaikeimpia nuoria. Ja tänä syksynä, elokuussa 2008, hän kommentoi, että niissä lähetteissä, se on tosi mielenkiintoista, useimmiten niissä lähetteissä ei puhuta sanakaan siitä lapsesta, vaan se voi tiivistää sen lähetteen sanomaan kahteen sanaan. Häiritsee ovella. Ja tämä liittyy nyt siihen narsismiin, että se voisi sanoa myös kolmella sanalla, häiritsee minun opetustani. Ja sanoin, että se on yllättävän yleistä, että se ei keskity luonnehtimasta lasta, vaan itse asiassa luonnehtimisi kautta. Ja minä luulen, että aika monet opettajat niin vaan tulee ajatteleeksi tätä puolta itsessään se. Koska se peilin katsominen ei ole aina kauhean kivaa. Se on ihan hyvää. Kyllä mä muistan, kuinka mä oon itkenyt katkerasti mun mieheni sanoi, että sä oot sitten narsistinen. Ja sitten pikkuhiljaa tullut tutumaksi ja tutumaksi sen viirteen kanssa. Kolmas, ehkä kaikkein tärkein asia, on olla sinun oman valmennuksen kanssa. Ja tästä ei erikseen puhuttu, siis se syy, alittaminen syy, miksi monet meistä jo lapsena alkavat hakeutua siihen elämäntehtävään ja opettajuun, on se, että opettajan tehtävään liittyy valtaa, haluttiin tai ei. Haluat käyttää tai et, niin se mahdollisuus on olemassa ja siihen on otettava sisimmässään kantaa. Ja se kannanotto voi kestää aika kauan, koska valtaa voi käyttää niin monella tavalla, ettei sitä itsekään tajua. Ja mä väittäisin, että se nimenomaan se piilevä vallan halu, meissä opettajissa piilevä vallan halu on suurin syy, että tämä instituutio ei muutu. Ei muutu, vaikka aika ympärillä muuttuu. Ja mä väitän, että se on suurin syy siihen, että tällaista jokella ja kaukainenkin tapahtuu. Eli se valta, jota käytetään monesti hyvin naamioidusti, koska enää ei hakata ainakaan fyysisesti, henkisesti kyllä. Ja kun se valta on tiedostamatonta valtaa, se on paljon arvoisempaa valtaa kuin se 100 vuotta sitten ollut suora valta. Ja sen kanssa sinuistuminen on avain sille uudistumiselle, joka on tervetullut ja valtaa, kuten me huomataan. Mä voin vaan aavistaa ihan pikkusen sillä lailla, kun eläytyön kuvitella, että minkä vallan tunteen saa nuori, kun se huomaa, että nykytekniikan avulla hän pystyy horjuttamaan aikuisen valtaa. Koska kukaan ei voi väittää, ettei jos niin tapahtuisi sillä hetkellä, kun nämä hurjat asiat on tapahtunut, että silloin nuori itse näkee, miten hän ravistelee koko sitä aikuista hallitsemaa yhteiskuntaa. Eli kyse on vallasta, siihen suhtautumisesta ja sen ymmärtämisestä. Elisa opettaja on sinut oman vallankannuta, oman narsisminsa ja oman elämäntehtävänsä kanssa. Eläköön kansan liittyvät.